Näin viimeisiä viedään. Viimeinen lomapäivä Lontoossa, loppiainen 6. päivä ensimmäistä. Ja tsekattiin itsemme pihalle hotellista, jätettiin laukut sinne, koska meidän lento oli iltalento, se lähti vasta 6 aikaan. Ja lähdettiin käymään pikaisesti vielä tuolla keskustassa, Oxford Street, Primark, siellä suunnalla. Ei mitään isoja ostoksia, nörtti halusi ostaa kuulokkeet, koska oli unohtanut omansa kotiin, niin saa kuunnella lentokoneessa musiikkia. Mä löysin jotain sukkia, kunhan mä nyt ostin vai mitä mä sieltä ostin ja tällaista. Ja sitten päätettiin, että mennään vielä syömään ennen kuin lähdetään. Mentiin Frankie ja Beniin Argyle Streetille. Mä en oo ikinä syönyt niin hyvää burgeria kuin mä söin siellä. Siinä ei ollut lihaa ollenkaan. Siinä oli siis portobello sienen hattu, puolikas pahdettu paprika ja vuohenjuusto. Aivan törkeen hyvä. Totesinkin, että jos mä tätä saisin joka päivä, niin mä rupesin kasvissyöjäksi täältä istumalta. Jälkiruuaksi tosin otin sitten jäätelöä. Siis se koko päivä oli siis aivan kauhea. Mua väsytti ihan hirveästi ja itketti, kun ties mikä kotona odottaa. Ja jos mä olisin tiennyt, miten pahana viuhti on, niin mä olisin sanonut, että viekää se jo siinä vaiheessa. Mutta no joo, onneksi en tiennyt. Mä olin varannut Finskin kautta Heathrowlle pyörätuolipalvelun. Ihan vaan sen takia, että silläpä hommat toimii vähän sutjakammin. Ilmoittauduin, että heippa, minä olen tässä, tässä on boarding passi. Siellä oli tälle pyörätuoliporukalle tai avustettavien porukalle ja niiden perheille omat tämmöiset tilat, missä sai olla. Sitten sieltä tultiin pyörätuolilla noutamaan ja niin kuin hyvinkin sutjakkaasti turvatarkastukseen. Ei tarvinnut mennä metallin paljastimien läpi pyörätuolin kanssa. Helsinki-Vantaalla tartti. Tuolla tehtiin vaan käsipelillä kopelo. Ja tosiaan tällä tämmöisellä, no on se metallin paljastin sekin, millä tutkittiin, mutta kuitenkin. Ja näin. Ja koko ajan henkilökunnan jäsen piti huolta, että kaikki on hyvin. Ja are you alright, madam? Please sit down, madam. Take it easy, madam. Just relax and let me do the work. Oli niin kuin ihan mielettömän hyvää palvelua. Sitten turvatarkastuksen jälkeen taas oli niin kuin tämmöinen oma tila, missä oltiin. Ja sieltä sitten aina kun portti ilmoitettiin, niin sieltä sitten lähdettiin kärräämään portille. Ja sitten mä kun pystyn kävelemään kuitenkin, niin sitten mua ei tarvinnut kärrätä lentokoneeseen. Samalla lennolla tuli sitten toinen henkilö, joka sitten vietiin lentokoneeseen sitten semmoisella vähän kapeammalla pyörätuolilla. Ja täytyy sanoa, niin kun, että ihan uskomattoman hyvää palvelua oli Omniserveltä tämä niin kun liikuntarajoitteisen ihmisen jeesaaminen. Et täytyy sanoa niin kun se, että sitten kun tultiin kotimaahan, niin joo, oli sielläkin pyörätuoli mua vastassa, mut kärrättiin lentokoneesta tuloportille ja sanottiin, että nyt sä varmaan pärjäät yksin ja sitten se tyyppi lähti. No siitähän se pisin matka vasta alkaa. Että niinku se, että joo, siihen asti pärjättiin ihan hyvin, kunnes saatiin laukut. Sitten meillä oli laukkuja sen verran, että niinku, mä joudun joko itse rullaamaan, taikka sitten olisin kävellyt. No sitten mä päätin, että mä kävelen, vaikka matkaa nyt oli jonkun verran. Niin se oli aika mahdotonta. Mutta anyway, päästiin Suomeen nätisti ja näin. Mutta täytyy sanoa, niin kun, että mä ihmettelen suuresti, että kun siis lentokoneeseen ei noin niin kun periaatteesta saa ottaa metallista virkkukoukkua. Eli jos mä olisin ostanut Lontoon päässä ennen turvatarkastusta käsityölehden, jossa kylkiäisenä tulee lankaa ja metallinen virkkukoukku, niin turvatarkastaja olisi ottanut sen virkkuukoukun pois. Fine. Ymmärrän kyllä, minkä takia sellaisia valtavia tappovehkeitä ei saa viedä lentokoneeseen. No,
mutta kuitenkin, turvatarkastuksen jälkeen mä olisin voinut ostaa täysin saman lehden samoilla lisukkeilla, eri metallisella virkkuukoukulla ja langalla. Ja ketään ei olisi kiinnostanut se, kun mä vien sen koneeseen. Et niinku se, että millä logiikalla se otetaan ennen pois, mutta jälkeen saat ostaa saman. Ja joo, siis sama, että lentokoneessa niin mä söin ruokani metallisilla ruokailuvälineillä. Jännää. Ja ykkösluokassa porukka kuitenkin kiskoo juomia, niin vettä, champagnea ja muuta, niin ihan aidoista laseista. No joo, mutta siis nämä on tämmöisiä pikkusia hassuja asioita, mitä tulee vaan mieleen, että kyllä niilläkin tuhoa saa aikaiseksi, jos tarvis vaatii. Että silleen aika hassuja juttuja. No mut ei siinä mitään. Lento oli, lähdettiin jonkun verran myöhässä, kun Lontoossa oli ruuhkaa ja oli vähän ongelmaa ja muuta. Ja sitten paluussa oli vähän pientä niin kuin semmoista, siis lento meni hyvin. Oltiin hirveän paljon etuajassa, tai olisi niin kuin oltu, jos ei olisi näitä pikkukupruja ollut. Sitten oli taas se, niin kuin, että ei saatu maavirtaa ja muuta tällaista. Et siellä rupesi olemaan jatkolennoille menijät jo aika hiilenä, mutta onneksi jatkolennot odotti heitä. Ja tosiaan oltiin vasta sitten, koneen piti laskeutua 11 aikaan. Niin oltiinko me saatu kimpsut ja kampsut joskus 10:30. Et jonkun verran myöhässä. Sitten tosiaan autolle ja sitten käytiin haukkaamassa vähän yöpalaa. Oli nälkä, koska mulle ei ainakaan ruoka maittanut lentokoneessa. Ja ahisti jonkun verran tulla kotiin ja se kotiin tulo nyt oli mikä oli. Mutta noin niin kuin kaikkinensa voin sanoa, että Lontoon reissu oli kiva. Meillä oli kaikilla mukavaa. Teiniltä kysyin, mikä oli parasta. Niin se, että sai olla siellä meidän kanssa. Ja ehkä se oli se meidän perheen yhdessäolo oli mullekin sitä parasta. Mä myönnän, että mulla oli tosi huonoja päiviä näiden kipujen kanssa, mutta siis noi on semmosia sissejä, noi nörtti ja teini, että ne on tottunut tähän mun ajoittaiseen äkämököilyyn. Et sitten kotona, mikä täällä odotti reissun jälkeen, niin aivan hervoton pyykkirumba. Oli uutta vaatetta, mitä piti pestä ja likasta vaatetta, mitä piti pestä. Ja siinähän se sitten muutama päivä menikin enemmän tai vähemmän rattosasti. Ja nyt kun pyykkirumpasta oli selvitty, niin sitten rupesikin tämä meidän keuhkotautiparantola toimimaan. Nörtti sairastui ensin. Ja kun nörtti rupesi tokenemaan, niin sitten mä sain sen saman lenssun. Että nyt vaan tässä sitten koputetaan puuta, että influenssa ei iskisi. Näin. Mutta tässä tosiaan nyt nämä meidän Lontoon videot oli. Toivottavasti ette ole ihan totaalisen kyllästyneitä. Nyt sitten tämän jälkeen palataan tämmöiseen vähän hitaampaan postaukseen ja katsotaan, että saanko mä nyt tässä kauheasti käsitöitä tehtyä. Mitään suurempia lomareissuja ei ole nyt tiedossa, ellei sit oteta jotain äkkilähtöä mökille tai jotain muuta. En tiedä, mutta siis tulevan kesän parvekeremontit ja julkisivurempat meidän taloyhtiössä vähän nyt syö tota meidän matkustuskassaa, että ei tässä nyt kauheasti kyllä mihinkään olla lähössä, mutta sehän tarkoittaa vaan sitä, että sitten on enemmän aikaa tehdä käsitöitä. Kiitos kun olette jaksaneet katsella ja palaillaan tässä taas jossain vaiheessa uusien videoiden kanssa. Heippa rallaa!